sampun raris puput punika ngayak sesayut nampi sanemangken. Let's go. Maanantai-aamu, päivä, aamu. Mari halusi mennä tonne Devil's Tears. On jossain Dream Beachin lähellä se yksi paikka täällä, missä mä lennätin sitten droneen yhtenä päivänä ja Mari pisti mut kävelle sinne joku 2 kilometriä. Mä en nyt tiedä, onko se niin hirveän hyvä idea lopulta tässä helteessä, saatana. Kello on jotain 10 ja tää joku 60 astetta lämmintä. Mennään sinne nyt kävelemään ja tullaan jossain vaiheessa pois. Se taitaa ollakin tän päivän niinku retki tältä päivältä on. Loppupäivästäkin ajelen mopolla jossain. Koitan tossa sitten ilolla käydä kuvaa auringonlaskua, se on täällä aika upea. Niin. Oi saatana. Mutta katsotaan mitä täältä nyt sitten löytyy tänään ja mitä tapahtuu. Eikä siinä se kummempaa. No niin, täällä ollaan. Paholaisen kyynelleet eli Devil's Tears. Tää on tällainen meren muovaava kalliosysteemi. Tänne pitäisi tulla vissiin nousuveden aikaa, kun on isommat aallot ja kaikkea, mutta käveltiin nyt tänne näin katselemaan tätä mestaa. On tää ihan hieno mesta taas tääkin. Ei siinä mitään. Tässä on tää All activities at your own risk. Saatana, kato kun hiki valuu niin perkeleen. Menee silmiin ja silmiin ja silmiin ja silmiin ja silmiin. Ja voi olla, että mä en nyt tässä vaiheessa kyllä lennä dronea täällä, kun aurinko paistaa noin kirkkaasti. Mä tuun varmaan sit myöhemmin käymään mopolla täällä uudelleen. Se olisi vähän pilveisempää, kun mulla ei noita tarpeeksi vahvoja ND-filtreitä on siihen droneen. Kiitos muuten siitä Polar Prolle. Mutta katsotaan nyt mitä täällä hengailen tässä näin ja syykäällä ja joo, kyllä mä tuun vähän myöhemmin tuun tänne uudelleen käymään. Tää on parempia kuvia, kun ei oo aurinko niin korkealla. On muuten aika mahtavat tyrskeet ja pyrskeet ja herra jestakko siis. Ois kiva nähdä, millainen toi on toi mesta, kun olisi oikein olisi kiva nähdä, millainen toi mesta on, kun olisi oikein kunnon niinku myrsky tai sellainen merenkäynti kunnon jätti ja aallot iskee tohon noin. Varmaan aikamoinen näky. Nyt ei oo tollasista muutaman metrin aalloista, niin tulee tollaset pärskeet. Niin herra jestas sentään, kyllä on komeeta meininki. Mutta nyt kävellään tänne toiseen päähän, tai mikä tää toiselle puolelle. Tänne ei sitten kannata millään flip-flopeilla tulla, että täällä on tää kivikko on tällaista saatana terävää ja aika vaikea kulkusta. Lenkkarit jalkaa, jos tänne tulee. Tänne ei myöskään sitten ollut mitään niinku pääsymaksua eikä mitään tollasta, että vettä mukavaa ja tänne vaan tsiikailee mestoja. Ei tarvi murehtia mistään 5 tai 10 tonnin
innoista. Kuuma on kuin Esterin persessä. Täällä näitä koloja on kyllä monen muotoista ja kokosta. Tuolla on joku ranta. Eipä täällä noin mitään tekemistä on muuta kuin katsella näitä vesityrskyjä ja sun muita täällä. Ei tässä se kummempaa on. Mutta sehän riittää ihan hyvin. Kannattaa tulla käymään, jos on Nusa Penida saarella. Hieno mesta. Hieno mesta. So some of the reviews on TripAdvisor that Juha says, you know, screw it, we don't need to read it, did tell me that there was going to be a lot of tourists here, a lot of Japanese tourists early in the morning. They either come too early or come here late, and they were right. TripAdvisor was right. That's okay though. Uh-oh, she almost lost her thing. There he is. On this side, not so many people. On pakko lähteä pois, kun Marilla rupee kato. Mari alkaa hourailla tossa, se on saanut joku aurinkopissaksi. Täällä on niin kuuma. Ei kestä saata. Alkaa puolipäivä lähestyä. Pilviä ei oo juuri ollenkaan tässä. Niin se on, kun naisten kanssa reissuun lähtee. Tää nyt helvettiin täältä. Kyllähän tuo tuli nyt nähtyä. Mä tuun sit myöhemmin lentää sitä droneja tänne. Saadaan sille sitten vähän kuvia. Joo, seuraavaksi mennään jonnekin. Sellainen pikku huomio vielä tuosta, että kannattaa mennä sinne aika aikaisin aamulla, että me oltiin siellä varmaan tuntia. Siinä oli jo toistakymmentä turistia oli siinä kun me mentiin ja nyt lähettiin, niin sinne alkoi tulla autolasteittain jengiä. Että mitä aikaisemmin aamulla se parempi siellä olla ja ottaa kuvia. Ja en tiedä sitten siitä merenkäynnistä, millainen se on aamulla, mutta eiköhän se ihan hieno kokemus ole siltikin. Mari lähti tonne Dream Beachille. Mä lähdin hotellille. Hotellille lähdin tästä kävelee ja menen syömään ja lähdin ajaa mopolla. Kesä-heinäkuu on vielä kuumempaa. Ja silloin mä en kyllä haluaisi täällä olla, kun tääkin niinku. Tää on ihan järjetöntä, vaikka mä tiesin, että täällä kuumaa, mutta en mä nyt tajunnut, että tää näin saatana kuumaa.